Moskovan punainen tori sai eilen vihaisia höyhenpeitteisiä vieraita, kun Angry Birds saapui markkinoimaan uutta mobiilipeliversiotaan koulunsa päättävien oppilaiden juhlapäivänä. Haluttiin yhdistää tällainen iso venäläinen juhla tällaiseen isoon Angry Birds juhlaan ja, ja tietysti kun puhutaan tästä punaisesta linnusta, niin punainen tori oli paras paikka maailmassa juhlistaa tätä. Suomalaisen Rovio Entertainmentin linnuista on lyhyessä ajassa tullut supersuosittuja itänaapurissa. Venäjä on yhtiölle viiden tärkeimmän markkina-alueen joukossa. Pelit on vielä äh, se suurin juttu, mutta ollaan samaan aikaan tuotu muutakin tuotteita. Viimeisimpänä niin isona juttuna niin on nämä virvatusjuomat, että, että, ne menee todella hyvin kaupaksi täällä Venäjällä. Puoli vuotta sitten Venäjän markkinoille tulleita Olvin Angry Birds limuja saa kymmenistä tuhansista myyntipisteistä. Kysyntä on kovaa myös pehmoleluissa makeisissa ja muissa oheistuotteissa. Vajaa puolet yhtiön liikevaihdosta koostuukin muusta kuin itse peleistä. Angry Birds игрушки и все, что с ними связано. Это будет успешно, потому что раз uh, столько, настолько большая аудитория, которая играет uh, в эту игру, то uh, фанатов можно найти на каждом шагу, пожалуйста. Вот. kuitenkin vielä valloitettavaa Venäjällä. Suomalaisyhtiön tavoitteena on nimittäin tulla Venäjän suurimmaksi viihdebrändiksi.